Tämä on Total War Rome 2 ja Rome 2. Ja tämä on Rooma vastaan Liguria. Tai joku vastaava. Pohjois-Italiassa pieni valtio. Siis Liguria. Se oli kai se joku sen tyyppinen, ja roomalaiset etenemässä pohjoiseen, luomassa valtakuntaa. Ja vihollisella on tämmösiä Celtic Scorpionei ja Celtic Pallistoi. Ja mulla on Rooman pallistoi. Mulla on enemmän, tai mulla on kohtuu määrä, kohtuu hyviä. Missile Infantry, ja mulla on ratsuväki molemmilla reunoilla. Keskellä perusjalkaväki ja sivuilla. Molemmilla puolilla vihollisen ratsuväkiä counteraamassa. Keihäsmiehiä. Ja mun ideana on mennä tonne noin, tuoda ja tässä näkyy ehkä paremmin. Mun tarkoitus on aiheuttaa mahdollisimman paljon vahinkoa mun katapulteilla. Ja ottaa mahdollisimman vähän. Katsokaa näitä fysiikoita, se tulee vielä takaisin. Aiheuttaa moraalitappiota. Ja sytyttää ihmisiä palaa. Ne ei välttämättä kuole yksikään, mutta ne ottaa moraalisia ja niiden heltti vähenee. Ouu, toi katapultti sitten tulee siitä. Nyt mä en vielä tarkattanut katapultteihin, mutta kohta mä tarkatan. Vihollinen osuu ne huti, mutta seuraavat osuu. Ja mun tarkoitus on saada tähän näin linja. Skirm, mä uskon. Joo, mä haluun mun oman missile infantryn hyökkäämään näitten. Ja, koska mä pystyn voittamaan ne. Skirm. Jousitaistelussa. Sitten tarkoitus, että mä tuon jalka, mä saan ne hyökkäämään jalkaväellä eteenpäin, jolloin mä pääsen tuhoamaan nää katapultit ja osa jousimiehistä ratsuväellä ja sama tällä puolella. Ja nää on kans täällä spottaamassa vihollisen lisäjoukkoja. Täällä mä vähän panikoin sen takia, että näitä kuolee aika paljon tohon tykistöön. Tai tykistöön pallistoihin. Nyt mä tähtään mun ballistoilla. Niitten ballistoilla mä oon sytyttänyt kaksi jo tuleen. Nyt niillä on enää yksi. Jäljellä. Mä ammun tuliballistoi, koska se tekee paljon enemmän moraalista vahinkoa. Mä näen, että niitten vihollisen jalkaväki on tälleen kasassa, niin mä pistän. No sinne menee viimeinenkin pallista. Nyt mä pistän nää chargeamaan ja aiheuttamaan niitten sekaannusta. Ehkä tää ei enää oo, koska noi katapultit tuhoutui jo, mutta päätarkoitus on tuhota katapultit. Mä otan siinä vähän turhia tappioita. Vihollisen reinforcement, niitä on jossain täällä yrittämässä kuklaa. Mun ratsuväki lähtee hyökkäämään. Tarkoitus ottaa, vaikka enää nyt hirveästi aiheuta vahinkoja mulla, niin silti ottaa ne pois. Lisää moraalia viholliselta alas. Koska moraali on kaikki kaikessa tässä. Kun niiltä loppuu moraali, ne juoksee pakoon. No niin, nyt on jouset ampuu niillä. Mulla on vähän enemmän armoria kuin niillä. Ja mä saan tapettua niitten enemmän niitten jousimiehiä, kun ne saa tapettua mun. Ratsuväkki odottaa tuolla. Noin hoitelee noin loppuun. Mä yritän pitää mun tykistön, ettei se ammu näitä. Ja sit mä vetäydyn jousimiehillä linjan läpi. Mun keihäsmiehet ottaa vihollisen rynnäkön vastaan. Mä odotan, että nää pitää vihollisen paikallaan, ja sit mä tuun sivusta näin. Tää yksikkö kaatuu aika pian, koska se oli jo valmiista. Niin, mä pistän nämä, iskee käätä skirmissereitä, että maks nää syöksyy noiden sivuun.
aiheuttaa niille moraalia ja auttaa näitä. Koska nyt nää on flänkätty, niin niiden moraali laskee paljon ja ne alkaa juosta pakoon. Vihollinen charges mut täällä näin, mutta mä chargean ne. Ratsuväellä mä yritän stabilisoida ton ennen kuin mä menetän sen hallinna. Vihollisen reinforcementit tulee, tää ei olisi, mun ei olisi pitänyt käskeä sitä tätä yksikköä menee tänne päin. Koska nyt se ottaa hirveästi vahinkoa jousista takapäin. Tulee vielä vähän pallistoi. Rikkoo tota niin vihollisen hyökkäystä. Tää yksikkö olisi pitänyt kääntää ympäri, no niin, nyt se on oikeaan suuntaan, se chargeaa. Täällä mä saan noi kasaan. Noin melkein heti alkaa routtaa, kun niihin osuu. Nyt jo balanssi alkaa tulee mun puolelle. Skirmisserit ampuu noita. Kun me saan noi pois, me saan nää tänne sivusta. Mä olis pitänyt nää ottaa vastaan noitten chargein. Sitten mun ratsuväki menee tästä näin ohittaa nämä. Mä aiheutan niille nyt ne alkaa waveraa, koska niitä flankissa on vihollisia. Ne alkaa lähteä pakoon. Juoksen niitten skirmishereitä kiinni. Mun omat pakenee niitä. Toi olisi pitänyt tulla aikaisemmin tänne. Mä oon menettää ton yksi, kun mä näen, että se on lähtee juokse pakoon, niin mä chargean sen vihollisen selustaa. Ja tappoja tulee kivasti lisää tälle. Toi ei hirveästi tappoja saanut, mutta nää saa. Muutama pallista täällä, tai näitä skorpioneja. Tuolla on toi sivusta. Mä chargean näitten selusta, niiden flankki on sekin jo. Niiden sivusta ei ole suojattu, joten ne juoksee pakoon. Roomalaiset pääsee läpi. Toi yksikkö lähti, kaksi yksikköä, mutta lähti karkuun tässä taistelussa. Koko ratsuväki valmistautuu hyökkäämään noitten kimppuun. Ja Rooma on voitokas. Ne pakenee jo nyt tässä vaiheessa ja se on voitto. Oho, mun kamera jäi kiinni johonkin. No niin, saatiin se taistelukenttä siivottua puhtaaksi pallistojen avulla. Pallistat sai 292 tappoa. Melkein jokaisella yksiköllä on noin 100, vähän alle. No 92, 100, vähän alle 100. Yli 100. Aika keskimäärin 100 tappoa per yksikkö, mutta ballista teki paljon. Tuhos niitten ballistat ja poltti, aiheutti hirveätä moraalisia tappioita. Vaikkei ne välttämättä hirveästi miehiä tapa, mutta tuli nuolilla ja tuli ballistana, tuli, tai erinäistä heittokoneiden tuliammuksilla. Hirveä moraalivaikutus. Ja silleen mä sain routtaamaan isomman armeijan kuin itseni. Täällä näin vihollinen ehkä vähän tässä näin kärsi voittoja mua vastaan, mutta täällä näin mun yksiköt voitti. Rooma 2, kaunis peli. Taistelugrafiika. Juu. No, näin vielä johtaja. Tää on vielä, nää kuulat vieläkin vierii, koska tää on alamäki, niin tässä pelissä on aika hyvät fysiikat. Ne ei vaan, että ne osuu, pyörii vähän aikaa, vaan ne oikeasti seuraa koko matka alamäkeen.
Ja sinne voisi oikeesti aiheuttaa vahinkoja tai tuhota yksiköitä, jotka täällä on. Ja ROM 2. alamäki on silleen tärkeä, että jos sä chargeat ala, on se loppu siihen. Hevoset tai jalkaväki, joka hyökkää tai rynnäköi kohti alamäkeä, niin on paljon parempi kuin yksikkö, joka rynnäköi ylämäkeä. Ja ylämäen puolella olevalla on etu. Ja musta vielä ylämäestä se jousiyksiköt kantaa pidemmälle kuin jos sä oot alamäessä. Ammut ylämäkeä. Metsillä on vaikutusta ja muuta. Sellainen oli Rooma 2.